Tervepä terve. Tässä olisi jo valmiina uuden vuoden aaton kokkailu ja lähdetään esittelemään näitä aineksia, niin siinä on esikeitettyä perunaa ja pekonia esipaistettua myös ja paprikaa, punasipulia. Tuolla on sitten punasipulia siliputtuna, missä on valkosipulia myös mukana. Se selviää se käyttötarkoitus myöhemmin ja siinä on kaprista ja mustia papuja. Siinä on sähkötöpseli, mikä ei kuulu kuvaan. Veitsi kuuluu vielä varmaan tänään kuva jossain vaiheessa, mutta sitten on tuota suolakurkkua ja ruohosipulia ja smetanaa ja paprika, jos en vielä muistanut mainita. Ja sitten lämmin osuus on tässä tämä kanaosasto, eli tässä on kahdella eri tavalla maustettua kanaa. Tämä viimeisin oli balsamico. Varmistan sen vielä. Balsamico rosmariini. Eli tässä on kaksi ihan kaupan valmis juttua. Uskon, että on hyvää. Sitten on tuolla reservissä vielä patonkia ja tuorejuustoa, mutta lähdetään nyt ensin panemaan kanat uuniin ja sillä välin pilkotaan perunoita ja tehdään salaatit. Nam nam nam. Ensimmäinen vaihe on papusalaatti. Ja nimi johtaa siinä mielessä harhaan, että joku voi kuvitella, että se on papua ja jotain vähän muuta, mutta siis tähän tulee monta ainesosaa, mitkä näkyy pitkälti tällä pöydällä. Elikkä lähdetään tekemään saman tien kuin selostetta. Elikkä tänne kaikki pannaan sekaisin tähän kulhoon. Ja tässä on punasipulia ja valkosipulia. Nä tuonne. Noin. Sitten on maustekurkkua. Ne joukkoon. Ja mistä nimensä saa, niin tässä on papuja. Treenikkästi kupissa. Nämä on musta papuja. Mutta tähän käy valko pavut, ruskeat pavut, no pavut kun pavut, niin käy. Sitten tästä piti olla tarkkana, eli meillä oli jo sipuli, eli tästä pannaan paprika tonne noin. Tuo sipuli, mikä jää tuohon leikkuulaudalle, tää on tuohon perunasalaattiin sitten säästössä. Ja sitten ei oikeastaan muuta kuin smetanaa. Ja ihan katsotaan nyt sitten koostumuksen puolesta, miten se menee tuo. No ei kyllä tuota koko purkkia tarvitse. Tämä meni kyllä nyt jo aika myösiksi. Tämä on tämmöistä vähän niin kuin Italian salaattia ja vieläpä löysähköä semmoista. Mutta uskoisin, että maussa ei vikaa liene. Uskoisin näin. Otetaanpas. Testiä ja tästä kyllä suola puuttuu kokonaan. Pannaan sitä. Noin. Siinä on yksi salaatti valmiina. Tai ei valmiina, mutta valmiina kelmun alle tekeytymään ja jatketaan perunasalaatin parissa. No niin, nyt alkaa pottu salaatin teko ja aloitetaan se sillä, että
sitten tuota, tässä on ne maustehässäkät, eli punasipulia, maustekurkkua, tämä on venäläistä suolakurkkua nyt tällä kertaa. Tässä on ihan koriste tarkoituksena ruohosipulia, persiljaa yritin ehtiä, mutta ei ollut kaupassa, ei yhtään. Sitten tuota, tässä on esikäristettyä pekonia. Kyllä on ihan hyvää. No, pannaan ainekset tuonne kulhoon. Minä luulen, että tämä kulho käy pieneksi, mutta tämä mulle tähän osoitettiin. No, pannaan tämä koristekin saman tien, eihän se siellä enempää märkäne. Laittopa sen alussa vai lopussa, mutta se on. Ja noin, sitten on peruna osastoon vilikon aika rehellisesti. Tästä jää vähän toiseenkin käyttöön nyt. Pannaan nyt vaikka tuon verran. Noin. Tämä on hankalaa sekoittaa. Tämä voisi kyllä tarjolle panna tähän taas oikein sopiva, mutta sekoittamisen tämä on vähän huono. No, eiköhän me näillä mennä. Niin, ja tietenkin pekoni. Tämä tuli Facebookin kautta tämä vinkki. En olisi koskaan kuvitellut pekonia laittavani tuonne sekaan. Ja ai vittu, kun tuo rasvakin on hyytynyt oikein mukavasti tuonne. No, kokeillaan vinkkiä. Eihän siinä mitään. Ei se pilaalle mene varmasti. En epäile yhtään. Ja vielä yksi mennessä unohtua smetanan lisäksi, niin kaapparis. Tämä tuli kas vinkkinä ja itse asiassa toimii hyvin, kun sitä ei vaan liikaa laita, niin. Hyvä on. Sitten kun nämä saa sekaisi tässä näin, niin sit voidaan laittaa tuota majoneesia. Meidän pojalla on tuossa hirveän paljon asiaa tuossa sivussa, mutta ei anneta sen häiritä. Se on tärkeitä asiaa, kun hän kertoo. Noin. Nyt varovasti majoneesia, ettei tästä ainakaan tule yhtä liukasta kuin tuosta. No niin, heti lähti pihalle. Niin, ettei tule yhtä liukasta kuin tuosta äskeisestä salaatista. Uskon kyllä, että sekin on hyvää, mutta kohtaa sitä maistellaan. Joo, tää ei varmaan tarvii kyllä yhtään enempää. Tähän riittää tämmönen ihan kevyt perhana. Tietenkin saa olla sormia. Sormia saa olla useammin kuin tuonne pöypälle säätää noita aineksia, mutta koetetaan nyt kumminkin siihen päästä, että tehdään kaikki tässä kipossa. Mutta tästä se muodostuu. Tässä oli ainekset. Tiettävästi en mitään unohtanut. Täytyy kyllä ottaa pienet maistiaiset, että tarvisiko tämä suolaa. Tuossa pekonissa on kyllä perun paljon suolaa, kun minä hän totta kai noita kun paistelin, niin myöskin maistelin. Niin, voi olla, että hienosti tehty. Mikko, kyllä, älä se. Aika hyvää on. Nyt kun se vielä tekeytyy tossa, niin noin. Tää on hyvä. Nyt kelemu päälle jääkaappiin tekeytymään vähän saakoja. Otellaan kanat uunista ja sitten syömään. Siinä on tämän päivän tai illan antimet ja näyttää aika herkulliselta ja uskoisin, että maistuukin. Eli tässä nyt lautasella se
itse tehty perunasalaatti, itse tehty papusalaatti, missä harmituksen ihan minun oma mukaan on, niin tuli liikaa smetanaa. Tää ei tarvis ihan näin juoksevaa olla, mutta kokeillaan makua kohta. Sitten on kahdella eri mausteella kanaa, en muista kerroinko aiemmin, mutta siis kerroin. Eli niitä en tarvi enää sanoa, mutta sitten tässä on sitten patonkia tuoreen juuston kanssa yrtti sellaisella. Ja tässä on vain näytiksi yksi palaa, mutta onhan se toki enemmänkin. Ja sitten on tämmönen dippi. Meillä on pöydässä viinirypälettä ja hetkinen porkkanatankoja ja ynnä muuta kasvispuoltakin, mitä ei tässä nyt näy lautasella niinkään, mutta semmoista dipaattavaa juttua ja tämä on toki kyllä monikäyttöinen dippi, tämä sopii miksei lihankin kanssa. Tämä on yhdestä kirjasta poimittu resepti ja minun tytär on, tai meidän tyttäremme on tehnyt tämän dipin ja voin sanoa, että on kyllä 5/5 tavaraa, aivan mahtavaa. Kyllä tytöstä tulee vielä hyvä kokkikaveri tänne perheeseen ihan varmasti. Nyt sitten näitä muita aineksia. Tää on rakenteeltaan vähän niinku italian salaattia, mutta eri mauilla. Itse kaipaisin tähän enemmän ehkä en tiedä, siis tää on hyvä, tosi hyvä, mutta tää paprikan määrä voisi olla isompi ja olisi kiva vaikka mustapapujen lisäksi jotain ruskeitakin vaikka laittaa kaveriksi. Ei olisi yhtään hassumpaa, mutta pirun hyvä. Sitten tämä perunasalaatti. Tämä oli se, mistä tämä uuden vuoden aaton pöytä lähti alun perin syntymään. Eli tämä oli ensimmäinen idea, mikä mulle tuli mieleen. Omatekoinen perunasalaatti. Se kaupan juttu ei tässä perheessä maistu. Vaikka suosittua se yleensä onkin, mutta tässä on sitä jotain. Tää on hyvyyttä. Tähän halutessa voi laittaa muutakin lisäöyheitä. Pepperoni tai tuo joku chili on tähän käynyt hyvin, mutta sitä ei tullut nyt pantua. Jes. Hyvä kuin mikä. Sitten no tuo Rainbow'n tuotetta ei tässä maistella, mutta tää oli mulle uutta. Tääkin on kyllä Prismasta ostettu. Alkuperäinen suunnitelma oli, että minä ostan paljasta kanaa ja maustan itse, mutta päädyin kumminkin sitten valmiiksi maustettuun, mutta en usko, että tässä nyt yhtään niin kuin huonompi kokemus tulee kaikkien muiden herkkujen lomassa. Maistanpas ihan paljalta. Onpa jännät mausteet. En ole tottunut kanan kanssa tämmösen, mutta siis yllätti, mutta siis hyvää on. Ei voi mitään. Sitten vielä tyttären chili. Oliko tää chili paprika? Vai mikä se oli nimeltään?
Oliko nyt se nyt joku chili-jogurttikastike? No, sovitaan, että se oli chili-jogurttikastike, kuten tytär sanoi. Niin älyttömän hyvä. Toimii kanan kanssa ainakin. Se on tällä kanavalla testattu ja todettu. Nam. Nyt mä lähden pöydän ääreen syömään ja toivotan kaikille hyvää uutta vuotta itseni ja edustamani kanavan puolesta. Näkyllään ensi vuonna taas. Hei hei, morjens, hyvää uutta vuotta.